Rakkaat sisaret ja veljet Kristuksessa, toivotan teille kaikille hyvää kristittyjen yhteistä rukousviikkoa. On tärkeää, että kristityt kokoontuvat yhteen ainakin kerran vuodessa yhteiseen rukoukseen ja antamaan todistus ylösnouseesta Kristuksesta tälle maailmalle. Siunattua ja hyvää rukousviikkoa teille kaikille. Ja nyt luemme yhdessä Isä meidän rukouksen, jokainen omalla kielellämme ekumeenisen sanamuodon mukaan. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.